Eero Hirvonen, tosiaan polven kunnosta olet saanut tänään vastailla jo riittävästi ja jäänyt nähtäväksi sitten, että lähdetkö kisaamaan täällä Rukalla. Miten joukkueen fiilikset täällä? Teillä on taas iso porukka mukana ja uutta verta vähän tuon Villen kautta tullut sinne maajoukkueen puolelle. Millainen fiilis siellä on joukkueen sisällä? Hyvää fiilis totta kai noin kilpailukauden kynnyksellä, että tuttuja jätkiä oikeastaan kaikki on, vaikka on tulee näitä nuorta porukkaa, mutta kuitenkin aika paljon ollaan nähty ja tehty yhdessä niin kuin mitään nuorten maajoukkojen kanssa tässä harjoiteltu vuosien varrella, että ei voi puhua tuntemattomasta kaverista, kun tästä tänne tulee, että ja jätkillä totta kai ehkä vähän enemmän semmoinen pieni jännittävämpi fiilis ja semmoinen niin kuin odottavampi kuin mulla, kun itsellä on kuitenkin puhuttu ehkä enemmän harjoituksesta on kilpailun osalta eikä ole semmoinen voi puhua mistään oman kunnon mittarista niin paljon ehkä kuin mitä jätkillä sitten, mutta teillä on ainakin Ilun kanssa tuossa hyvä kemia ollut jo pidemmän aikaa, teillä on hauskaa, ja nytkin istuskelitte sylikkään tuossa ennen pressin alkua. Mites lähdetkö kannustamaan sitten, jos et kisaamaan pääse täällä, niin lupaatko olla fanina mukana? Enköhän mä ole siellä katsomassa sitten kanssa mukana kannustamassa. Mites kun Ilkka kyseli, tai yritti kosiskella sua, että jos lähdet sen yhden kisan vetämään, niin kumpaa nyt sitten hän haluaa siihen joukkuekisaan, niin ootko itse tehnyt vielä päätöksiä? Kyllä mä uskon, että se on se henkilökohtainen kisa sitten, mihin lähdet, että ei kehtaa lähteä joukkueen tulosta pilaamaan sitten omilla suorituksilla. Hyvä, kiitos ja tsemppiä joka tapauksessa Rukalle. Kiitos.